No niin, eli tänään teidän oppaana verkkosivujen maailmaan on Anna Häyrynen. Mä oon luova maalainen, luova yrittäjä täältä Visuvedeltä. Ja mitä mä teen? Mä en itse varsinaisesti tee niitä verkkosivujen koodaushommeleita, mutta mä oon ollut kyllä monenlaisissa verkkosivuprojekteissa mukana. Ja kun mä teen markkinointia, niin usein se verkkosivu on se yksi iso työkalu siinä verkkosivujen tai sen markkinoinnin tekemisessä. Ja kiitos sinne Sepolle ja Jutalle, että kysyitte mua tähän hommaan, että mä nyt mielelläni sitten vähän lähden opastamaan, että mitä se verkkosivu on ja mitä asioita siinä pitää huomioida sen suunnittelussa ja ylläpitämisessä. Tämän päivän aikataulusta meillähän on nyt 12 asti aikaa. Katsotaan, käytetäänkö koko aika vai päästäänkö teidät jo aikaisemmin tästä omiin muihin hommiin. Mä oon nyt jakanut tämän kolmeen osaan tämän aamupäivän. Eka osa on se, että käydään läpi tämmöistä verkkosivujen muistilistaa ja pureudutaan siinä esiin nouseviin viiteen kohtaan ja puretaan, että mitä ne asiat sitten on ja miten niitä voidaan lähestyä. Toisessa osassa mä ihan esittelen teille pari tällaista muotoilutyökalua, asiakaspersona ja asiakaspolku. Aikaisemmista webinaareista ainakin asiakaspolku voi olla osalle jo tuttu, mutta ne on hyviä työkaluja myös tämän verkkosivujen suunnitteluvaiheessa ja uudistamisvaiheessa. Ja sitten lopussa katsotaan vielä vähän napakasti, että miten päästäisiin liikkeelle siinä verkkosivujen perustamisessa tai uudistamisessa. Ja sitten siellä mulla on myös vähän semmoisia käyttäjäkokemuksia eri verkkoalustoista ja erilaisista verkkosivuprojekteista. Lähdetään liikkeelle. Eli meidän aamupäivän tavoite on, että teille jäisi. Oho, mä muuten laitan nyt mun koneen latautumaan tässä samalla. Anteeksi, jos kuuluu rapinaa. No niin. Eli aamupäivän tavoite on, että saataisiin sellaiset peruspalikat. Ei nyt mennä ihan kauhean syvälle näihin juttuihin, mutta meillä olisi sellaiset peruspalikat verkkosivujen perustamiseen ja ylläpitämiseen. Toki voi olla, että mä innostun jostain sukeltamaan vähän syvemmällekin. Hei, eikäks mulla on ihan vähän statistiikkaa ja luku 90%, mikä on huima luku. Ja on tutkittu, että 90% suomalaisista opiskelijoista ja työikäisistä käyttää verkkopalveluja, verkkosivuja ostoprosessin tiedonhakuvaiheessa. Eli tämä kertoo meille sen, että kyllä niitä paukkuja sinne verkkosivujen tekemiseen kannattaa laittaa. Ja nyt purastaan tätä muistilistaa. Mä koostin tällaisen eri lähteistä, tällaisen viiden kohdan muistilistan. Ja ensimmäisenä kohtana on aseta tavoitteet verkkosivulle. Sitähän on ihan perusasia mistä tahansa markkinoinnin tai liiketoiminnan tekemisestä, että asetetaan tavoitteet ja sitten mietitään, että miten niitä ne saavutettaisiin, miten niihin päästään. Seuraava kohta on ne asiakkaat, jotka on olleet mun webinaareilla aikaisemmin, niin varmaan muistaa, että mä mielelläni hieron tätä asiakasasiaa ja muistutan siitä asiakkaasta vähän joka vaiheessa, että muistakaa teidän asiakkaanne ja tuntekaa teidän asiakkaanne. Niin tänään saattaa olla tätä samaa mantraa luvassa. Kolmonen on sisältö. Miten luodaan sitä lisäarvoa sisällöillä? Miten luodaan kiinnostavaa sisältöä ja mitä asioita siinä sisällön tuotannossa kannattaa huomioida? Sitten nelosessa päästään niihin kuumottaviin asioihin, eli se toiminnallisuus. Mietitään niitä alustoja ja webbihotelleja
siellä tulee semmoisia hauskoja sanahirviöitä, hostingia ja muuta, ja mietitään vähän sitä tietoturva-asiaakin. Ja viimeisenä sitten vielä tarkastellaan verkkosivuja osana sitä sinun liiketoiminta-asiaa ja markkinointia. Mutta lähdetään etenemään siitä tavoitteesta. Se on nyt se eka asia, mitä kannattaa miettiä, että miksi minä olen nyt perustamassa niitä verkkosivuja ja mikä niiden tavoite olisi olla. Tavoiteesimerkkejä mä kokosin vähän tällaisia, että sä voit asettaa tavoitteeksi vaikka, että sä myisit enemmän. Saat verkkosivujen kautta liidejä. Nyt vähän kaikuu. Onko jollain mikki päällä, niin voi napsastaa sen mikrofonin päältä pois, niin jos se helpottaa kaikuun. Liidi. Liidi on vähän tämmöinen sanahirviö. Mä en mielelläni käytä tällaisia niinku ammattisanoja, vaan koitan puhua ihan tavallisella kielellä. Mutta liidi on siis se semmoinen potentiaalinen asiakas, joka on ehkä sivuillut sinne sinun verkkosivuillesi, mutta ei välttämättä ole ihan vielä valmis ostamaan, niin häntä pitää ehkä sitten vielä vähän hoivata niillä verkkosivusisällöillä tai vaikka uutiskirjeellä tai osallistumalla johonkin tapahtumaan, ilmaiseen tapahtumaan tai muilla keinoilla. Voidaan asettaa tavoitteeksi, että puhelin lähtisi pirisemään vähän enemmän. Tai muilla tavoin yritykseen otettaisiin yhteyttä. Tai vaikka, että ihan se etuovi kävisi tiheämmin. Nyt tässä alkuun me edetään tässä muistilistalla aika reippaasti. Me hypätään heti jo siihen toiseen kohtaan, eli siihen asiakkaaseen. Tämä on ehkä teille semmoinen tuttu kuva, jotka on aikaisemmin olleet keväällä mukana webinaareissa, niin asiakas ei ole vain se, joka maksaa tämän meidän yrityksemme laskut, vaan hän on nimenomaan se ihminen, jolla on asiaa. Ja hänellä on jokin ongelma tai jotain tarpeita, joita me yrittäjinä voidaan sitten lähteä ratkomaan. Tässä asiakkaan niin kuin tunnistamisessa ja kohderyhmän luomisessa on ihan hyvä työkalu asiakaspersona, muotoilutyökalu. Me palataan siihen vähän myöhemmin tänään. Ja toinen työkalu näiden asiakasasioiden pohtimiseen on asiakaspolku. Siihen palataan myös tänään myöhemmin. Mutta kun mietitään, että kuka se sinun asiakkaasi on ja mitä hän tarvitsee, niin sä voit esittää itsellesi vaikkapa sellaisen kysymyksen, että kun se asiakas on päätynyt hakukoneen kautta sun nettisivuille, niin minkä hakusanan tai hakusanayhdistelmän lauseen hän on sinne Googleen kirjoittanut. Jos on kukkakauppa, niin mitä sinne hakukoneelle on kirjoitettu, jotta on löytynyt se kukkakaupan nettisivu. Nämä on sellaisia asioita, mitä kannattaa miettiä, ja näiden hakusanojen kanssa päästään myös hyvin niin kuin syvälle, niitä voidaan lähteä perusteellisemmin analysoimaan myös ja miettiä, että miten niitä voidaan sitten siellä verkkosivuilla hyödyntää ja miten niitä kannattaakin hyödyntää. Mutta kaikki lähtee liikkeelle siitä asiakkaan tarpeesta, mitä hän tarvitsee ja miten sinä voit auttaa ratkaisemaan sen ongelman. Ja nyt kun ollaan siinä sen asiakkaan ongelman ratkaisun äärellä, niin on hyvä heti miettiä niitä verkkosivujen käytettävyyttä. Miten se asiakas helposti ja sujuvasti löytäisi niitä ratkaisuja sieltä sun verkkosivuilta.
Ja mä nyt heti esittelen teille tämmöisen yhden työkalun, jota käytetään paljon verkkosivujen suunnittelussa. Eli tehdään niin sanottu rautalankamalli siitä verkkosivustosta. Meillä ei ole vielä käytössä kuvia, meillä ei ole välttämättä vielä sisältöä. Meillä ei ole välttämättä vielä ihan hahmottunut, että millä fiiliksellä tai tone of voicella me nyt sitten asiakasta puhutellaan siellä verkossa. Mutta me voidaan jo vähän hahmotella, että mitä meillä on etusivulla, mitä alasivuja meillä on, miten me johdatellaan asiakas sinne alasivuille tutustumaan niihin palveluihin ja miten me ryhmitellään niitä palveluja, että asiakkaan on helpompi hahmottaa ja ymmärtää, miten hän voisi sen ongelmansa ratkaista meidän palvelun avulla. Ja tämän rautalangan tekeminen on myös siitä näkökulmasta hyvin tärkeää, että kun se tehdään ilman sitä sisältöä tässä alkuvaiheessa, niin se muokkaaminen ja uudistaminen on helppoa, eikä sitten olla siinä tilanteessa, että meillä on jo valtavasti sisältöä ja kuvia ja kaikkea, ja sitten me halutaankin, me todetaan, että oi, tämä ei toimi, pitääpä tehdä uudestaan. Me säästään aikaa ja vaivaa ja rahaa etenemällä ensin rautalankamallin kautta. Ja tämän pystyy tekemään, siis jos te laitatte Googleen wireframe-hakusanan, niin te löydätte valtavasti hienoja ohjelmia, joilla tätä voi tehdä, mutta tämän voi tehdä ihan ruutupaperille tai vaikka Exceliin. Vähän hahmotella, että miltä ne minun nettisivuni tulisi näyttämään ja mistä löytyy ota yhteyttä -painike ja missä minä kerron tästä palvelusta ja missä tuosta palvelusta ja niin edespäin. Sitten siirrytäänkin siihen muistilistan kolmanteen kohtaan, jossa puhutaan sisällöstä ja nimenomaan, että miten me osaattaisiin tuottaa sitä asiakkaalle lisäarvoa tuottavaa sisältöä. Tätä sisältöä me käsitellään aika monessa slaidissa, eli tämä on nyt aika iso kimpale. Mutta lähdetään etenemään nyt näistä asiakkaan saappaista, eli nyt mä taas puhun tästä asiakkaasta ja kehotan teitä vetämään ne asiakkaan saappaat jalkaan ja tarkastelemaan sitä teidän palveluanne ja tuotteitanne ja yritystänne sieltä asiakkaan näkökulmasta. Ja jos teillä on jo olemassa omat nettisivut, niin te voitte vähän niin kuin leikkimielisesti koittaa olla todellakin niitä teidän asiakkaita ja tarkastella niitä olemassa olevia sivuja siitä näkökulmasta, että ahaa, löydänkö minä tarvittavan tiedon, joka on niin kuin minun mielestäni kiinnostavaa. Helpottaako ne sivut ostopäätöksen tekemistä? Vai pitääkö siinä vähän jäädä vielä miettimään ja jahkailemaan? Ja tuleeko vaan sellaisia kysymyksiä, joihin ei oikeastaan löydy vastauksia? Pitäisikö olla jotain lisävastauksia ja selvityksiä, että miksi juuri tältä sivustolta nyt kannattaa tämä palvelu ostaa? Tai juuri tähän yritykseen kannattaa nyt mennä hankintoja tekemään. Asiakasta voidaan auttaa siinä päätöksenteossa esimerkiksi toimintakehotteilla. Olette ehkä kuullut tällaisen call to action. Se tarkoittaa siis toimintakehotetta ja ne on käytännössä lue lisää -painikkeita tai ota yhteyttä, soita, tilaa, tällaisia vastaavia ihan napakoita kehotuksia. Muista kertoa, miten sinä voit auttaa sitä asiakasta. Me helposti syyllistään siihen, että me ollaan sen oman alamme asiantuntijoita ja mielellään sitten kerrotaan sieltä alan sisältä, että tämä on graafista suunnittelua, minä toimin graafisen suunnittelun alalla. Sen sijaan asiakas, kun tulee esimerkiksi muun verkkosivuille, niin hän ei välttämättä siitä graafisesta suunnittelusta nyt niin välitä. Hän ehkä ymmärtää sen kattoterminä joillekin toiminnoille. Niin mun kannattaa ehkä mieluummin puhua siitä, että minä autan sinua
esitteiden tekemisessä ja käyntikorttien tekemisessä sen sijaan, että mä tällään puhun siitä kattotermistä, että teen graafista suunnittelua. Sisältöä kannattaa miettiä semmoisesta tone of voice -näkökulmasta tai siitä, että millä tavalla, minkälaisella äänen sävyllä siellä verkkosivuilla puhutaan. Ihan samalla lailla kuin miten sä palvelet liikkeessäsi fyysisesti sinne tulevaa asiakasta, miten tervehditään ja miten autetaan ja jutellaan ja ollaan läsnä, niin samalla lailla se sellainen tone of voice voidaan luoda myös sinne verkkosivuille. Puhutellaanko me-muodoissa, että me teemme näin ja näin, vai sinutellaanko asiakasta, minkälaisia tarinoita sinne voidaan tehdä. Sisältöä voidaan myös tarkastella rakenteen näkökulmasta. Eli sun kannattaa tarkastella sitä omaa palvelua ja omia tuotteita ja jakaa niitä sellaisiin loogisiin kokonaisuuksiin, hyviin kokonaisuuksiin, jotta asiakkaana on helpompi. Jos teet esimerkiksi hyvin erilaisia asioita ja työskentelet hyvin laajasti, niin sitä kannattaa sitten ehkä vähän jakaa eri palikoihin. Rakenteessa on myös tärkeä tällainen vähemmän on enemmän -periaate. Toki sä voit tuottaa paljon sisältöä, mutta miten sä sitten laitat sen sisällön esille, niin siinä kannattaa kiinnittää siihen vähemmän on enemmän -periaatteeseen huomiota. Esimerkiksi etusivu olisi hyvä olla semmoinen silmäiltävä etusivu. Et se ei ole tungettu täyteen kaikkea mahdollista tietoa yrityksestäsi, vaan että asiakas nopealla silmäyksellä saa vakuuttavan ja luottavaisen fiiliksen, että oi, tämähän nyt on reipaan oloinen yritys, täältä minä haluan nyt lähteä sitten selvittämään lisää tai saman tien jo lähteä tekemään niitä hankintoja. Mä olin itse tässä syksyllä luennolla, jossa mä kuulin, mä koitin selvittää sitä, mutta mä en voinut sitä nyt kirjoittaa tähän materiaaliin, koska mä en sitä lähdettä löytänyt. Mutta siinä oli sellainen infograafi, jossa kerrottiin, että vuonna 2019 oli mitattu tämmöistä niin kuin median lukuja, median kulutus näkökulmasta meidän ihmisten keskittymiskykyä. Ja vuonna 2019 meidän keskittymiskyky oli 8 sekuntia. Se oli vähemmän kuin kultakalalla. Kultakala pystyy keskittymään 10 sekuntia. Niin meillä oikeasti verkkosivujen tekijänä on kiire tehdä se ensivaikutelma sille asiakkaalle. Eli sen takia etusivuun kannattaa panostaa nimenomaan siinä silmäiltävyysnäkökulmassa, että asiakas nopeasti löytää sen validin, relevantin tiedon ja saa hyvän vaikutelman yrityksestä. Sitten rakenneasiassa kannattaa myös huomioida se, että ei tarvitse tehdä sitä pyörää uudestaan. Voidaan käyttää jo olemassa olevia hyväksi todettuja ratkaisuja esimerkiksi navigoinnin suhteen. Navigoinnista ei kannata tehdä mitään suurta seikkailua asiakkaalle, vaan ihan peruspalikat on hyviä siinä. Jos mennään ihan konkreettisiin asioihin, mitä sieltä sivustolta pitää löytyä, niin sieltä pitää löytyä se, että mitä yritys tarjoaa ja miksi juuri sieltä yrityksestä kannattaa ostaa. Ja toki sieltä pitää löytyä myös ajantasaiset yhteystiedot ja aukioloajat, ja varsinkin nyt sitten tällaisena korona-aikana, kun eletään päivä kerrallaan ja mietitään, että no voikohan sinne nyt mennä ja onkohan se nyt auki, niin kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että joku ehtii päivittää ne tiedot sinne verkkosivuun ajantasaisesti.
se, jos ne verkkosivut on olemassa, niin se ei sitten riitä, että ne on siellä Facebookissa ne tiedot, vaan ne pitää olla myös siellä nettisivuilla. Niiden must have-asioiden lisäksi sieltä verkkosivuilta, tämä ei nyt ole täydellinen listaus, mutta sieltä voisi harkita, että sinne voisi myös tehdä referenssitarinoita. Tälle on monta nimeä rakkaalla lapsella, eli voidaan puhua asiakaskokemuksista tai testimoniaaleista. Mutta voit kerätä siis asiakkaalta kommentteja ja pyytää niille julkaisuluvan noin niin kuin yksinkertaisimmillaan. Niitä voi tehdä myös videomuodossa tai tehdä niistä semmoisia perusteellisempia asiakaskeissejä tai tarinoita. Verkkosivulla kannattaa myös käyttää eri sisältömuotoja. Mä itse olen ehkä semmoinen, joka tykkää lukea ja mä tykkään tehdä tekstejä, mutta esimerkiksi videoita kulutetaan tosi mielellään tänä päivänä ja mitä nuorempi kuluttaja, niin sitä ehkä toimivampi se video saattaa olla sisältömuotona. Kuvia. Se voi olla infografiikoita, vähän esimerkiksi alaa tai sun toimintaa voi kenties jonkinlaisella infografiikalla selkeyttää ja avata asiakkaalle nopeasti ja näppärästi. Verkkosivulla kannattaa kohta päästään purasemaan sitten niitä sellaisia hakukoneen näkyvyysasioita, mutta siellä kannattaa ihan hakukoneen näkyvyysasioidenkin takia olla linkkejä ja mahdollisuutta jakaa sitä sivua ja linkit myös sinne sinun sosiaalisen median kanaville. Ja toki myös toisinpäin, eli muistat sieltä sosiaalisesta mediastakin sitten ihmisiä ohjata omille sivuillesi. Jos yrityksen markkinoinnissa on käytössä uutiskirja, niin ilman muuta sitten siellä verkkosivulla kannattaa olla lomake, jonka kautta pääsee kirjautumaan sinne uutiskirjeen tilaajaksi. Varmasti olette monella semmoisella verkkokauppasivustolla käynyt, jos jossain vaiheessa sitten lävähtää siihen sivuston päälle sellainen tilaa uutiskirje, niin saatte 10% alennuksen ensimmäisestä tilauksesta. Ne on juuri näitä asioita. Ja jos sulla on asiakasrekisteri ja uutiskirjeen tilaajalistaa, niin sitten toki täytyy olla myös rekisteriseloste, jossa sitten kerrot, että miten käytät ja pidät huolta siitä rekisteristä. No niin, nyt purastaan sitten, mä jo vähän varoitinkin, että me lähestytään tätä hakukone-näkyvyysasiaa, niin tarkastellaan sitä sisältöä nyt sieltä hakukoneen näkyvyysnäkökulmasta. Ja mä tiedän, että puhutaan hakukoneoptimoinnista ja se on heti jo vähän semmoinen jännittävä ja kuumottava sana, että ne voi hyvänen aika, sitä ei varmaan tämmöiset tavalliset pulliaiset osaa tehdä ollenkaan. Mutta mä koitan lohduttaa teitä nyt, että jos te teette asiakkaalle, sille kohderyhmälle relevanttia sisältöä, puhuttelette häntä siellä verkkosivuillasi, niin se optimointi oikeastaan hoituu siinä samalla. Eli jos sä käytät oikeita hakusanoja, jos sä tarjoat, oot matkailu- ja ravintola-alan yrittäjä, joka tarjoaa myös catering- tai pitopalvelua, niin kaikki nämä sanat pitää sitten löytyä sieltä ja ne pitää jollain tavalla kertoa siellä verkkosivuilla asiakkaalle. Se on jo iso osa sitä optimointia itsessään. Sitten on toki tämmöistä niinku teknistä optimointia, että voidaan tarkkaan miettiä, että minkälaisia otsikoita me käytetään siellä verkkosivuilla ja minkä tavallaan otsikoita on vähän eri arvoisia, niin minkä tavallaan arvoista otsikkoa missäkin kohdassa käytetään. Ja kuviin voidaan liittää myös tämmöisiä niin kutsuttuja alt-tekstejä. Lisäksi hakukone tykkää linkeistä, eli erilaisia linkityksiä
voi miettiä sinne omille sivuilleen. Esimerkiksi jos sulla on blogi, niin sun kannattaa lähteisiin laittaa linkki. Niin se hoituu ihan näin yksinkertaisesti. Tai sitten sä voit vaikka oman verkostoosi tai yhteistyökumppaneiden sivuille laittaa linkit omalta sivustoltasi. Pääasia, että tässä hakukoneen näkyvyyttäkin pohdittaessa on se, että me muistetaan tehdä se sisältö ihmisille ennen kaikkea. Ei tehdä hakukoneelle, ei tehdä sellaista jargonia, jossa vaan vilisee hakusanoja. Sitten se kääntyy jo vähän itseään vastaan, vaan puhutaan ihmiselle. Nyt mulla on pari tällaista vähän niin kuin sanakirjasivua tässä. Täällä, hei. Joo. Anteeksi, mä herra. Keskeytän. Mä ihan juuri mietinkin, että onkohan meillä kommentteja tullut sinne. Joo, kuule, tuolta Jantsi, keneltä tuli kysymys, että voisitko avata alt-tekstin? No esimerkiksi, jos käytät WordPress-alustaa, niin siellä sä pystyt lataamaan ensinnäkin sinne WordPressiin sen kuvan, niin siellä yhteydessä sä pystyt liittämään alt-tekstin sitten. Siellä on ihan selkeä ruutu, että tähän sitten niitä kuvaustekstejä. Ja siinä kannattaa nyt sitten taas miettiä ja muistaa ne hakusanat. Ja miettiä, että onko se kuva nyt niin kuin relevantti niihin hakusanoihin nähden. Että siinä, jos puhutaan vaikka pitopalvelusta, niin alt-teksti voi olla pitopalvelu ja siinä voi olla vaikka kattauksesta kuva. Mutta nämä on tosiaan sellaisia asioita, että ei näistä kannata niin kuin semmoista liikaa stressiä ottaa. Että pääasia olisi, että ne sisältötekstit on sellaisia asiakasta puhuttelevia ja relevantteja. Niin sitten voidaan kyllä sukeltaa myös näiden teknisten asioiden pariin. Toivottavasti tästä oli nyt hieman apua. Joo. Tutustutaan sitten vähän, että mitä tämä hakusana markkinointi on ja mitä nämä tämmöiset SEM, SEO ja SEA lyhenteet tarkoittaa. Musta tuntuu, että mun pitää aina joka kerta itsekin niin kuin tavallaan avata se ja miettiä, että no mikäs tämäkin nyt sitten oli. SEM tulee sanoista Search Engine Marketing. Suoraan hakusanaan markkinointi. Ja se on tämmöinen niin kuin sateenvarjo tai tämmöinen kattotermi näille SEOlle ja SEAlle. Eli kun puhutaan hakusanan markkinoinnista, niin meidän tavoite on saada mahdollisimman laadukasta liikennettä sinne meidän omille verkkosivuille. Se tarkoittaa sitä, että me ei koiteta saada sinne mahdollisimman paljon asiakkaita, vaan me koitetaan saada sinne mahdollisimman potentiaalisia asiakkaita. Se tehdään miettimällä näitä hakusanoja. Mutta käytännössä siis, jos sä menet Googleen niin, ja laitat sinne hakusanan, niin sitten ne hakutulokset tulee tietyssä järjestyksessä siihen. Niin mitä me hakusanamarkkinoinnilla pyritään saamaan aikaan, on se, että se meidän verkkosivumme oikeilla hakusanoilla ensimmäiseksi siellä hakutuloksissa. Ja sitten mä löysin tällaisen väitteen, että ensimmäinen hakutulos saisi jopa yli 40% kaikista klikkauksista, ja sitten se vähenee aika selkeästi, että seuraava toinen hakutulos saisi vasta 12% ja kolmas enää 9%. Eli sillä oikeasti on merkitystä, että kuinka korkealta se sun verkkosivusto sitten niissä hakutuloksissa löytyy. Semmin alla on tällainen SEO ja SEA. Nämä on nyt sitten niitä työkaluja, eli SEO on hakusanaoptimointia, josta me äsken puhuttiin täällä edellisessä slaidissa.
Ja SEA on sitten taas sitä maksettua mainontaa, eli sitä, mitä tehdään esimerkiksi Google Ads-työkalulla. Molempia voi käyttää yhtä aikaa, mutta mä suosittelen, että se optimointipuoli on hallussa ja jo tehty ennen kuin lähdetään tekemään sitten sitä maksettua mainontaa. Koska silloin muuten helposti käy niin, että me laitetaan vaan kovasti rahaa sinne, mutta me ei sitten saada niitä tuloksia sieltä maksetusta mainonnasta. Sitten toinen tämmöinen raskaampi sivu. Millä periaatteella se Google sitten järjestää ne hakutulokset sulle, kun sä laitat sinne Googlen hakukenttään, että joululahja tai joulukoriste tai joulukuusi, niin missä järjestyksessä se sitten ne hakutulokset sulle siihen laittaa. Google ei paljasta niitä hakukonealgoritmejään, mutta tähän on nyt listattu tämmöinen 10 kohdan lista, josta löytyy niitä toimivia tekijöitä, joihin sä voit ehkä vaikuttaa ja joita voit miettiä verkkosivuja tehdessä, että miten sä voit tavallaan parantaa sen oman verkkosivustos laatua siinä Googlen hakukonenäkyvyyden näkökulmasta. Kuinka monimutkaisesti tämän asian voi vielä sanoa? Ensinnäkin sivuston pitää olla turvallinen ja että sen pitää löytyä sieltä hakukoneella. Google arvottaa myös sitä, että ne toimii nopeasti, latautuu nopeasti. Meidän pitää olla myös niin kuin näistä hakukoneen näkyvyysasioiden näkökulmasta. Verkkosivujen pitää olla mobiililaitteille optimoitu ja totta kai myös asiakasnäkökulmasta niiden pitää olla optimoitu mobiililaitteille, koska yhä useammat menee ensimmäistä kertaa nettisivuille mobiililaitteille. Domainin ikä vaikuttaa ja se optimointi, eli nimenomaan, että onko se sisältö luotu relevantiksi asiakkaille ja kohderyhmälle, käytetäänkö siellä niitä oikeita hakusanoja. Ja sitten se tekninen hakukoneoptimointi, eli ne otsikot ja alt-tekstit muun muassa. Käyttäjäkokemus, ne linkit, siitäkin me tässä jo vähän puhuttiin, että siellä kannattaa tehdä niitä linkkejä sivustolle. Ja sosiaalisen median jaot, Google ehtii tällaistakin siinä nousta. Ja mahdollisesti, ja myös se, että onko ne perusinfot ajan tasalla siellä verkkosivuilla. Tämähän ei ole nyt sellainen niin kuin välttämättä täydellinen ja kattava lista. Me ei tiedetä siis, että mistä se algoritmi koostuu, mutta tässä on nyt ihan hyviä vinkkejä kuitenkin. Hyvä, katsotaan kelloa. Joo, me ollaan hyvässä vaiheessa menossa. Eli me ollaan nyt tässä muistilistalla käsitellyt 3 kohtaa. Eli nyt saatiin juuri toi sisältöpalikka pureskeltua. Seuraavaksi me lähdettäisiin nyt siihen kuumottavaan osuuteen, eli miettimään toimivuutta ja tietoturvaa. Katsotaan ensin julkaisualustaa. Ja missä ne verkkosivut sijaitsee, missä se niiden koti on. Tämä on yksi niistä tärkeimmistä asioista, että päätetään, että mitä julkaisualustaa käytetään ja mitä palvelinta me käytetään. Aloitetaan siitä alustasta. Kun valitaan alustaa, niin mietitään, että minkä kokoiset sivut me tehdäänkään. Tehdäänkö me hyvin pienet ja suppeat napakat sivut vai onko meillä hyvin paljon
asioita, joita meidän pitää kertoa. Mitä toiminnallisuuksia me sieltä sivuilta tarvitaan? Me palataan näihin toiminnallisuuksiinkin vielä ihan hetken päästä. Ja sitten toki myös niin kuin sinun käyttäjäkokemusta, että kun sä ehkä teet ne sivut, sinä ehkä päivität niitä, niin onko se hallintajärjestelmä helppokäyttöinen, miten sen päivittäminen ja tietoturva. Näitä kannattaa pohtia. Julkaisualusta tarkoittaa siis esimerkiksi WordPressia. Monet on varmasti tämän kuullutkin, monet teistä varmasti käyttänyt sitä. Se on maailman suosituin tämmöinen vapaanlähdekoodin verkkosivualusta. Ja tässä edelleen muistutellaan siitä, että ne pitää toimia myös siellä mobiilissa sitten se alusta. Että se kannattaa myös huomioida, että toimiihan ne sitten sillä alustalla myös mobiililaitteilla. Ja mä itse lähtisin ehkä sitten siitä liikkeelle, että tarkastelen niitä palvelun tarjoajia tai webhotellin hosting-palvelun tarjoajia, että mitäs alustoja heidän paketeistaan löytyy. Ja sitä kautta lähtisin purkamaan tätä alustan valintaa. Ja nyt mulla on tässä sitten vielä tällainen taas tämmöinen sanakin. Eli varmaan ehkä jossain vaiheessa törmäätte ja olette törmännyt avoimeen ja suljettuun lähdekoodiin. Mä nyt vain tällä sivulla avaan sen, että mitä ne tarkoittaa. Avoin lähdekoodi siis tarkoittaa esimerkiksi WordPress-järjestelmää, jossa se lähdekoodi on kaikkein tarkasteltavissa ja kehitettävissä. Se tarkoittaa sitä, että siellä on paljon useita kehittäjiä ja myös paljon osaamista. Ja esimerkiksi WordPressiin on tarjolla paljon, tosi paljon erilaisia lisäosia ja toiminnallisuuksia. Ja siinä ei ole lisenssimaksua. Ja sitten on suljetun lähdekoodin alustoja, jotka on sit niin kuin jonkun tietyn yrityksen maksullisia palveluja. Turvallisuudesta vielä ennen kuin mennään niihin palvelun tarjoajiin. Ihan tämmöinen yksinkertainen nosto. Kun te lähdette tutkimaan niitä eri palvelupaketteja, niin jos sieltä löytyy SSL-varmenne, niin voitte huokaista vähän jo helpotuksesta, että hyvä, täällä on nyt edes tämä otettu huomioon. Tämä on ihan niitä perusjuttuja. No niin, nyt päästään sitten tällaisiin domain- ja webhotellisanoihin. Mitäs ne tarkoittaa? Domain on siis se nettisivujen osoite. Mun oma domain on luovamaalainen.net. Webhotelli on sitten taas, voidaan käyttää myös sanaa hosting-palvelu. Niin se on se koti, missä ne sivut sijaitsee. Usein se menee niin, että kun sä löydät sen webhotellin, jota sä haluat käyttää, niin sieltä sä pystyt varaamaan, jos sulla ei ole domainia olemassa, niin sä pystyt sieltä samasta palvelusta sitten varaamaan, tarkistamaan, että onko tämä minun haluamani domain jo käytössä, voinko varata sen ja voit sitten sieltä myös varata sen. FI-päätteisiä verkkosivuja voi tarkastella domain.fi-osoitteista, että onko ne vapaana. Webhotelleja on tarjolla lukuisia. Niiden vertailussa kannattaa miettiä sitä palvelupaketin sisältöä, hintaa, jälleen sitä helppokäyttöisyyttä niin kuin siitä sun näkökulmasta. Ja mulle tärkeä on aina tämä, että onhan se asiakaspalvelu näppäämä nopeasti vastauksen ja millä kielellä mun pitää asioida, voinko mä asioida suomeksi. Puhuttiinkin jo jossain vaiheessa tässä lisäominaisuuksista. Eli sulla saattaa olla tarve sinne
sun verkkosivuille saada esimerkiksi ajanvaraustoiminto, verkkokauppa tai jonkinlainen sähköinen asiakaspalvelu kenties. Se ei välttämättä, että jos sä ensimmäistä kertaa olet perustanut verkkosivuja, niin ehkä ei ihan heti tarvitse sitä chattia sinne ottaa, mutta siinäkin on erilaisia vaihtoehtoja jo, että se voi olla esimerkiksi tämmöinen chatbotti, johon luodaan. Sä olette varmasti jokainen jo törmänneet sellaisiin, eli joka pomppaa jostain sieltä verkkosivun kulmasta ja esittää sulle kysymyksen tai kysymyksiä, ja sitten niihin vastaamalla se botti johdattelee sut sitten todennäköisesti loppujen lopuksi ottamaan yhteyttä ja oikeiden informaatioiden ääreen siellä verkkosivuilla. Lisäominaisuuksina voi olla vaikka uutiset, ajankohtaiset osio tai vaikka blogi. Niin kuin me vähän nyt tuossa hakukoneen näkyvyydestä puhuttiin, niin esimerkiksi blogi on siinä mielessä hirmu hyvä työkalu, että se pitää sen, kun sitä vaan jaksaa ylläpitää, niin se pitää sen sivuston niin kuin tuoreena ja siellä on uutta ja relevanttia tietoa asiakkaille, niin se myös edesauttaa sinne hakukoneen näkyvyydessä. Nämä on sellaisia asioita, joiden ei välttämättä tarvitse olla siellä sinun nettisivuillasi. Eli jos tuntuu, että oma osaaminen ei riitä tai jokin palvelu on arvokas, että sitä ei tällä hetkellä pysty hankkimaan, niin esimerkiksi ajanvaraustoimintoja on eri palveluilla myös. Että sä voit laittaa vain linkin sun nettisivuille ja sitten siirtyy sinne toiseen ajanvarauspalveluun. Myös mulla itsellä esimerkiksi on verkkokauppa, joka on toisella alustalla sitten täysin, että mulla on vain omilta sivuiltani linkki sinne. Ja myös blogialustojahan on ihan erikseen omia, niin voi miettiä varsinkin siinä aloitusvaiheessa, että ei kaiken tarvitse olla heti valmista, vaan voidaan hyödyntää myös tämmöisiä vaihtoehtoisia palveluja. No niin, sitten purastaan lopulta vähän sitä ulkoasua. Jälleen pitää muistaa se asiakas, meidän pitää palvella sillä ulkoasullakin sitä asiakasta. Asiakkaalle tärkeää on se tieto ja tunne, niin ulkoasun avulla sä pystyt herättämään niitä tunteita ja sä pystyt luomaan sen hyvän ensivaikutelman ja luottamuksen tunteen sinne asiakkaaseen. Ja tässä on ehkä hyvä pikkusen varoitella myös siitä, että varo sit sitä lopputulosta, että on hirveän makeen näköiset nettisivut, mutta se ei oikeasti sitten sisällöllisesti palvelekaan sitä asiakasta. Niin sen takia mä oon tässä nyt ensin käsitellyt tämän sisältö- ja rakenneasian ja nyt vasta purastaan sitten ulkoasun suunnittelua. Luottamus mainittu. Eli yksi tärkeimmistä jutuista on, että se verkkosivu toisi sen sellaisen luottamuksen tunteen asiakkaalle, että oi, minä haluan tämän ihmisen tai tämän yrityksen kanssa toimia. Ja helposti tässä, kun jo todettiin, että me ei välttämättä ihan hirvittävän kauan jakseta keskittyä, niin jos ei sieltä välity semmoinen kiinnostava sisältö ja luottamus, niin se asiakas ehkä livahtaa sieltä verkkosivulta sitten nopeastikin pois. Miia Ylisen aika hyvillä ja kattavilla verkkosivuilta sieltä löytyi tällainen nosto, että 75% nettisivujen käyttäjistä arvioi yrityksen luotettavuuden nettisivujen perusteella nimenomaan. Eli siihen kannattaa kyllä kiinnittää huomiota. Ja me ollaan edelleen nyt sitten tässä muistilapun
neljännessä kohdassa, eli toiminnallisuus ja turvallisuus kohdassa. Ja tarkastellaan niitä nyt ylläpito näkökulmasta. Ja mä muistan heti tässä vaiheessa jo alkuun, että verkkosivu ei ole siis sellainen projekti, että meillä on tässä nyt 3 viikkoa aikaa pistää verkkosivut pystyyn ja sitten me voimme ne unohtaa. Ei, verkkosivu toimivat ja myyvät ja konvertoivat toiminnalliset verkkosivut on ennen kaikkea markkinoinnin työkalu ja se tarkoittaa jatkuvaa tekemistä. Sitä jatkuvaa tekemistä kannattaa tehdä myös sen Google-näkyvyyden näkökulmasta, mutta ennen kaikkea sen siitä näkökulmasta, että asiakkaalla olisi helposti löydettävänä ne ratkaisut, mitä hän tarvitsee. Tämä oli nyt tämmöinen niin kuin sisältönäkökulma ja sitten on tavallaan se turvallisuusnäkökulma, eli verkkosivut tarvitsevat ylläpitoa myös sieltä turvallisuusnäkökulmasta. Eli julkaisualusta pitää sen ihan toimivuuden, mutta myös turvallisuuden näkökulmasta päivittää silloin kun siihen on tarjolla päivityksiä ja ne kannattaa tehdä sitten saman tien. Esimerkiksi WordPressissä, joo, sen Drupalissa ne täytyy itse hoitaa ne päivitykset. On myös sitten sellaisia hosting-palveluja, jotka hoitaa mahdollisesti sen sun puolesta. Mutta sitten esimerkiksi kaupallisilla julkaisualustoilla, niin se yleensä ne päivittämiset tulee automaattisesti. Eli sun ei tarvitse sitten itse niitä tehdä. Testaaminen on tärkeä osa myös sitä niin kuin ylläpitoa. Eli vähän herkällä korvalla kuunnellaan, että toimiiko ne, seurataan ehkä vähän analytiikkaa, kuunnellaan asiakkaita, kysellään asiakkailta, että miten ne nettisivut toimii. Valittaako joku, että kun minä en löytänyt sieltä, niin minun piti soittaa tai niin edespäin. Ja sitten tehdään niitä toimenpiteitä sen mukaan, että miten niistä nettisivuista saada selkeämmät ja toimivammat asiakkaalle. Ja jos sulla on jo olemassa nettisivut ja haluat nyt lähteä tekemään sitä uudistusta, niin siinä uudistamisessa, siinä uudistamisprosessissa kannattaa hyödyntää sit sitä olemassa olevaa dataa. Eli minkälaiset kokemukset niistä nykyisistä sivuista sulla on, onko sulla esimerkiksi Google Analytics tai muut tällaista käytössä. Meillä olisi nyt vielä yksi palanen läpikäytävänä. Kello on nyt 9:55. Mitä Seppo sanoisit, jos me pidettäisiin tässä vaiheessa tauko? Me on nyt käsitelty tämmöisiä niin kuin painavia asioita ja vakavia asioita, niin nyt voisi olla hyvä pitää pieni tauko ja sitten vielä tarkastella niin kuin kokonaisuuden näkökulmasta tätä verkkosivua ja jatkaa siitä sitten seuraaviin asioihin. Joo, kuulostaa ihan hyvältä, tauko on paikalla. Ja hei, sen verran vielä muistuttelen ihan kaikkien siinä alussa, ette olleet mukana, niin joko tuolla oikeassa ylälaidassa, ruudun oikeassa yläraidassa tai sitten siinä alhaalla keskellä, niin siellä on näitä, on mikrofoni ja kamerapainikkeet, eli voitte vaikka jos teillä on jotain haluatte kommentoida, niin mikrofonipainiketta painaa ja kertoa. Tai sitten meillä on käytössä, hei, sieltä löytyy tämä keskustelu-chatti-palsta, niin sinne voitte kirjoittaa, niin mä sitten välitän tietoa Annalle. Plus sitten on tämä nosta kätesi -painike, kädenkuva, niin sillä voitte ilmoittaa, että teillä on jotain kysyttävää. Niin. Joo.
Niin tällainen pikkumuistutus. Mutta Anna, monelta sä otat meidät hoitoon jälleen. Jatketaanko 5 yli, niin meillä olisi nyt vajaa 10 minuuttia sitten pitää taukoa. Näin tehdään. No niin, eli palataan 5 yli linjoille jälleen. Kiitos kovasti, että olette jaksaneet tähän asti. No niin, mä pikkuhiljaa palailen tänne, ja mitä tarpeita teillä on. Ja sekin on jälleen tällainen työkalu, jota olisi hyvä myös päivittää, että se ei riitä, että se tehdään kerran, vaan sitä, se on hyvä pitää vähän siellä mielessä, että jaa, minä ehkä nyt vähän tulkitsin väärin, että ei tämä taidakaan pitää paikkaansa tämä arvio, jonka tein aikaisemmin, että ehkä tätä kannattaa vähän päivittää. Tässä on nyt tällainen Anna-asiakas, ja kun sä lähdet tekemään sitä asiakaspersoonaa, niin näistä kysymyksistä voi olla siinä työssä apua. Eli kuka Anna on? Missä hän liikkuu? Mitä hän tekee? Miten voimme auttaa häntä? Mitä ongelmia minun verkkosivu voisi ratkaista? Mitä Annan ongelmia minun verkkosivu voisi ratkaista? Mitä sisältöä siellä pitäisi olla, että Anna onnistuu niissä omissa tavoitteissaan? Ja mistä hän ylipäänsä löytyy? Mä jätän tämän nyt tällä kertaa ihan tämmöiseksi kevyeksi raapasuksi tästä asiakaspersoonatyöskentelystä. Tähänkään tämän tekemiseen ei tarvita mitään ihmeellisiä työkaluja, ihan ruutuvihko riittää. Ja sitä voi ihan aloitella itse ja sitten siihen voi tosiaan kysyä niitä kommentteja ja lisäyksiä sitten työkavereilta tai asiakkailta itseltään, että miten sä näet, onko mä oikeassa tässä. Toinen hyvä työkalu asiakkaan pohdinnassa ja kohderyhmän pohdinnassa on palvelupolku. Sillä mallinnetaan sitä matkaa ennen, kun se asiakas tulee sinun palvelusi luokse, sen aikana ja sen jälkeen. Kun me hahmotetaan se palvelupolku, niin me hahmotetaan myös se, että mitä tukea, miten me voidaan häntä auttaa siinä palvelupolun eri vaiheissa. Eli miten me voidaan helpottaa esimerkiksi ostopäätöstä tai miten me voidaan niin kuin luoda sellainen ilmapiiri, että hän haluaa palata uudelleen sen saman palvelun äärelle. Sekä tämä palvelupolku että asiakaspersonaan markkinoinnin ja palvelumuotoilun työkaluja. Palvelupolku voi näyttää vaikka tältä, mutta sen voi tehdä taas jälleen siltä ruutupaperille tai sen voi tehdä vaikka Excelissä. Et jos on hyvin järjestelmällinen ihminen, niin Excel voi olla ihan hirmu hyvä työkalu kaikkiin näihin suunnitteluasioihin. Siellä palvelupolulla voi olla useita kohtia, joissa asiakas on sinun palvelusi niin kuin lähistöllä. Sä määrittelet, että mitä tapahtuu, minkälaisia kosketuspisteitä, eli näitä pallukoita tässä asiakkaan polulla on, joissa hän on jollain tavalla kosketuksissa sinun yrityksesi kanssa. Onko se ehkä kyltti, jonka hän näkee? Onko se maksettu mainos siellä netissä? Onko se lehti-ilmoitus? Mitä kaikkea tapahtuu ennen sitä palvelua? Sitten määrittelet, että mitä siinä palvelun alussa tapahtuu? Miten hän ottaa yhteyttä? Millä tavoin? Onko se sieltä verkkosivulta puhelinnumero vai lomake, jonka kautta hän lähettää sulle sähköpostia tai viestiä, vai onko se vaikka se chatti. Sitten kun sä olet saanut tavallaan klousattua sen asiakkuuden, eli hän on ostanut sinulta palvelun, niin mitä tapahtuu sen palvelun aikana? Tai vaikka, että
kun hän on verkkokaupassa tekemässä ostosta, niin mitä siellä palvelun aikana tapahtuu. Ja minkälaisia tämmöisiä vähän epämääräisiä pisteitä siellä on, missä se asiakas ehkä tarvitsisi lisätukea. Mitkä on sellaisia kriittisiä pisteitä, missä sun täytyy ehkä vähän tukea, että jatka nyt vain eteenpäin. Ja tässä on ohjeita, miten kannattaa toimia, ettei hän yhtäkkiä sieltä verkkopalvelusta vaikka sitten käänny pois ja sulje selainta. Ja lisäksi tarkastellaan sitten, että kun hän on esimerkiksi verkkokaupassa ostoksen tehnyt tai kun hän on käynyt siellä sun kivijalkaliikkeessä, miten sä voit vielä jälkikäteen muistaa häntä, millä tavoin. Voisiko verkkosivut toimia siinä työkaluna esimerkiksi. Tai vaikka uutiskirja. Ja niitä tapoja voi olla erilaisia. Hyvä. No niin, nyt mä olen taas hukannut itseni pois täältä, että mun näppäinkomennot ei toimi. Nyt me aloitellaan sitten päivän viimeistä osioa. Vähän mietitään vielä niitä konkreettisia toimenpiteitä ja katsotaan, että mitä vaihtoehtoja teillä nyt sitten esimerkiksi niihin alustojen valintoihin on. Onko tässä vaiheessa Seppo tullut sinne kysymyksiä? Ei ole kysymyksiä. Joo. Noin. Eli sitten me vain jatketaan. Joo. Eli mä mielelläni käytän tätä tällaista kuvaa, että meillä on täällä se tavoite, mutta meillä on tämä ylämäki noustavana ja siellä saattaa olla liukkaita kiviä ja kaikkea matkalla. Niin lähdetään vähän tutkimaan, että no mitäs meillä täältä löytyy. No nyt taitaa kuulla tuolla, onko Erlendillä Joo. kysyttävää käsi pystyssä? Joo, on sellainen asia, että ehditäänkö me tänään vai tuleeko meillä tänään puheeksi myös tämä EU:n uusi saavutettavuusdirektiivi, että miten se koskee nettisivujen aineistoa? Pitääkö nettisivuillakin ottaa tämä saavutettavuusdirektiivi nyt huomioon? Oikein hyvä kysymys. Nyt mun täytyy tunnustaa, että tähän minulla ei olekaan koottuna materiaalia tänään. Mutta se oli tosi hyvä kysymys ja siihenhän löytyy kyllä netistä vastauksia. Ja periaatteenahan näissä saavutettavuusasioissa nyt on se, että tuotetaan sitä sisältöä mahdollisimman ymmärrettävästi, eikä käytetä välttämättä semmoista ammattijargonia, vaan ihminen ihmiselle, että mitä me tehdään ja miten sen sinun palvelusi äärelle mahdollisimman helposti pääsee. Käytetään selkeää kieltä, se on yksi. Sitten huomioidaan myös tämmöiset niin kuin esimerkiksi värisokeusasiat, että jos tehdään grafiikoita, että ei laiteta sitä punaista sen vihreän päälle, kun se ei sitten vain erotu sieltä. Tämä on oikein hyvä kysymys. Mä voin vaikka vielä vähän pyöräyttää, että sitten kun me laitetaan tämä PDF-kooste tästä materiaalista, että mä vaikka yhden slaidin lisään vielä tästä saavutettavuudesta. Kiitoksia. Mä nappaan taas tuon kameran pois päältä ja jatketaan. Ja toki kysyä saa vielä lisää. Tässä vilahti jo, no niin, mä en nyt taas oikeassa ohjelmassa, vilahti jo vähän näitä alustoja. Mä en nyt mitään erittäin kattavaa valikoimaa tähän tehnyt. Mä kokosin oikeastaan tällaisia palveluita, joista mä sain muutamia kommentteja. Eli WordPressihän on mainittu. Esimerkiksi WP-palvelu tarjoaa ja WebAreakin tarjoaa WordPress-alustalle verkkosivupaketteja. Wixistä me kuullaan tässä ihan kohta myös käyttäjäkokemuksia.
Ja mä tiedän, että kotisivukone on myös yksi tällainen helppokäyttöinen alusta, jolla sä pystyt itse luomaan. Ja vielä kotimainen, että sä pystyt itse luomaan sen sivuston. Mutta hei, minä sain WordPress-alustasta kommentteja. Taiteilija Tiina Lamminen teki omat metsämökkiruovesi.fi-sivustonsa WordPressillä. Ja hänen kommenttinsa kuuluu, että minua rohkaistiin kokoamaan sivut itse. Metsämökin aineisto ei ole monimutkaista sisällöltään, niin työ onnistui yllättävänkin sujuvasti. Itse asiassa yhden sunnuntai-iltapäivän työnä. Eli tämä nyt varmasti rohkaisee myös teitä, jotka haluatte lähteä tekemään nettisivuja itse, että se on ihan mahdollista. Kuitenkin ennen sivujen kokoamista Tiina sai opastusta muutaman tunnin ajan ja kommentoi myös, että päivittäminen on helppoa, se on tärkeintä. Sivut on kuitenkin ihan perustasolla, että jos haluttaisiin perustaa nettikauppa, niin sitten täytyisi miettiä uudestaan ja sitten täytyy myös maksaa sitten vähän lisää. Tästä on nyt pudonnut pois, mutta Tiinan WordPress-sivustot oli Webardin palvelun kautta. Eli siellä webardi.fi myy pakettia, johon sit sisältyy jo se Webardi, tai siis tämä WordPress-alusta, jolloin sun on helppoa lähteä sitten rakentamaan siihen niitä omia sivujasi. Ja WordPressissähän on niitä tavallaan valmiita pohjia, joita sä voit valita ja lähteä sitten niiden pohjalta tai niiden päälle tuomaan niitä omia sisältöjä sinne. Vielä toinen kommentti tulee Virroilta WordPressiin. Eli Kati Mäntysalmi, hän pitää Virroilla Studio Katvetta ja tekee myös nettisivuja. WordPress on maailman suosituimpia avoimen lähdekoodin julkaisujärjestelmiä ja siihen on lisäosien kautta saatavilla runsaat määrät erilaisia toimintoja. Tätähän me jo tänään tässä tutkittiinkin. Se skaalautuu hyvin sen mukaan, minkälaiset tarpeet kotisivulla on. Eli nyt puhutaan siitä, että pieni yritys voi ilmaisversiolla pärjätä pitkälle, mutta sitten sä voit ostaa siihen erilaisia laajennuspalikoita, maksullisia laajennuspalikoita ja laajentaa sitä sitten isommaksi. Kati sanoo, että ei tarvita sen kummempaa nörttiosaamista WordPressin asentamiseen ja tarvittaessa ja halutessaan sen voi siis tehdä ihan itse. Sitten, mutta hän suosittelee, että ammattilaisen puoleen kannattaa kääntyä, jos oma aika tai osaaminen ei riitä. Ihmiset, jotka tekevät työkseen verkkosivuja, niin he myös osaavat sitten auttaa kirkastamaan niitä tavoitteita ja huomioida sitten näitä asioita, niin kuin hakukoneen näkyvyys, mistä puhuttiin. Ja Kati vielä kannustaa miettimään sitä, että mihin verkkosivuja juuri oman yrityksen tapauksessa tarvitaan. Kiitos Katille tästä kommentista. Minusta nämä on hirmu hyviä. Mäkin opin aina uusia asioita. Kerro, onko siellä joku kommentti? Joo, täällä hei, tosi hyviä kommentteja voin suositella itsekin. Niin Erledintä jakajalta. Hyvä 20 vuoden kokemus webhotellista oulanka.fi. Hyvä palvelutaso ja hinta-laatusuhde. Hyvä. No niin, hienoa. Nyt mä koitan taas palata tänne ohjelmaan. Joo. Sitten mä sain pari kommenttia tällaisesta Wix-alustasta. Tämä ei ole mulle itselle tuttu. Mä oon itse kyllä WordPressia myös käyttänyt, mutta en ole ikinä tehnyt itse WordPressille alusta asti sivuja, mutta oon päivittänyt. Mutta Wixia mä en ole käyttänyt, oon ehkä joskus päivittänyt näitä sivuja.
Ämprint sieltä Vilppulasta kommentoi näin. Vix oli suhteellisen helppo opettaa koko porukalle, eli sitten on useampia päivittäjiä. Eli päivitysten tekemistä ja niitä yksinkertaisia muutoksia siellä sivuilla. Sisältää jokseenkin paljon kaikenlaista valmista kuvituskuvaa, kehyksen muotoja, taustaa, eli niitä visuaalisia elementtejä. Ja siellä on käytössä esikatselu, jonka avulla näkee nopeasti, kuinka sivu istuu puhelimen näytölle. Ja palikoita voi sitten sen mukaan siirrellä, jos tuntuu, että ei istukaan hyvin. Siihen voi ostaa lisäominaisuuksia. Ja sitten vielä hyvänä vinkkinä, Vix lähettää tarjouksia ennen sen sopimuksen loppumisaikaa, että käytännössä voi koko ajan sitten jatkaa sitä omaa sopimustaan tarjouksella. Eli Vix on nyt sitten edustaa tätä niin kuin suljetun lähdekoodin ohjelmista puolta, eli silloin maksetaan siitä palvelusta. Toinen Vix-kommentti tulee valokuvaa ja videotekijältä Toni Rutaselta tuolta Keski-Suomen puolelta. Vix-sivut, hänkin sanoo, että on näppärä ottaa käyttöön. Helpommillaan tämäkin onnistuu yhden päivän aikana domainin ostoineen, mikäli materiaalit sivulle on valmiiksi mietettynä ja hankittuna, eli kuvat ja sisältötekstit. Nämä tietysti pitäisi olla joka tapauksessa, mikäli joku muu tekisi sivuston, on vielä Tonin kommentti. Lisäksi eri toimialoille on valmiita pohjia siellä Vixissä, jolloin ei ole pakko aloittaa ihan alusta sitä layoutin, verkkosivujen layoutin, eli pohjan ja rakenteen suunnittelua. Sivuston ylläpito on vaivatonta. Vix automaattisesti päivittää alustaa, eli siitä ei tarvitse sitten itse murehtia. Myös sisältö- ja lisäelementtejä on hyvin helppo vaihtaa sivuille. Toki jokaisen alustan käyttöönoton alkuvaiheessa menee hetki aikaa, kun oppii alustan logiikan. Ehkä nyt käytännössä taitaa Toni puhua siitä pohjasta. Tai itse asiassa en ole ihan varma, puhutaanko nimenomaan verkkosivualustasta. Itse päädyin Vixiin helpon käytön vuoksi. Siellä oli valmiiksi hyviä pohjia, joista lähtee liikkeelle. Nyt tässä päässä vähän hintavertailuun. WordPress-sivut on halvemmat verrattuna Vixiin, mutta ne vaativat enemmän osaamista, mitä itsellä ei ainakaan alussa ollut. Eli minun olisi pitänyt maksaa jollekin muulle VP-sivujen teosta ja muutoksista, eli siis WordPress-sivujen teosta ja muutoksista, jolloin aloitus- ja ylläpitokulut olivat olleet liian kovat. Eli tämä on ihan hyvä pointti tällainen pienen yrittäjän näkökulmasta. Tärkeintä nettisivuissa on, että ne ovat ajantasalla ja edustaa omaa brändiä. Siksi on hyvä valita alusta, jota voi itse muokata ja päivittää. Tämä oli ihan hyvä kommentti myös Tonilta, että se päivittäminen ja muokattavuus on tärkeä ominaisuus ja että sä pystyt sitä tekemään itse niin halutessasi. Mä itse käytän Weblia. Se on Webardin alla sellaisessa paketissa. Ja mä itse vaikka olen käyttänyt Joomlaa ja WordPressia, mutta mä silti tykkään enemmän siitä, että mä näen saman tien, että mitä mä teen siellä selain liittymässä. Eli käytännössä ne nettisivut siellä rakennuspuolella näyttävät samalta kuin sitten siellä itse verkkosivuilla. Se on helppokäyttöinen. Olen tykännyt kovasti. Se voi olla välillä vähän hidas. Eli selaimessa se voi välillä ehkä jopa jumittaa. Se on perustyökalu. Sä pystyt sinne luomaan verkkokaupan halutessasi, mutta sinne ei pystytä luomaan mitään tämmöisiä välttämättä esimerkiksi ajanvaraustoimintoja, vaan ne sitten täytyy ostaa toisesta palvelusta tai hankkia toisesta palvelusta.
Tässä on vielä hyviä vinkkejä ja lähteitä, joihin kannattaa tutustua. Mä voisin tänne nimenomaan nyt sitten siitä selkokielihommista laittaa myös linkkiä, mutta mä lupaan tehdä nyt sitten vielä yhden sivun niistä asioista lisäksi. Mut nyt, jos mä pikkuhiljaa päästän teidät sitten jatkamaan tätä torstaipäivää eteenpäin, niin mä annan vielä yhden tämmöisen muistilistan, miten te voisitte lähteä nyt etenemään sen teidän oman verkkosivuprojektin kanssa. Olisi sitten uudet verkkosivut tai sitten niitä sivuja lähdetään uudistamaan. Ensin kannattaa kirkastaa se tavoite, sitten miettiä ne käyttäjät, käyttää vaikka sitä käyttäjäpersoonatyökalua ja asiakaspolkutyökalua. Sitten tehdä se rautalankamalli. Käyttää vähän ruutupaperia ja tehdä erilaisia pohjia, että miten niitä asioita, miten sitä sisältöä voidaan jaotella ja miten ne saataisiin selkeästi sinne verkkosivulle esille. Sitten kaikki nämä alustat, domainit, webbihotellit, turvallisuushommelit kannattaa hoitaa kuntoon. Jos sulla on jo olemassa oleva verkkosivusto, niin kannattaa ne vielä tarkistaa. Haluatko siinä verkkosivu-uudistuksen yhteydessä vaihtaa ehkä palveluntarjoajaa? Tai sitten voit jatkaa tutulla ja vanhalla ja hyväksi koetulla palvelulla. Mä oon laittanut kuudenneksi kohdaksi sisällöntuotanto. Sisällöntuotanto on sellainen, mitä sä voit tehdä koko ajan. Sä voit aloittaa, että jos se inspiraatio tulee siitä, että sinä haluat tuottaa tekstiä tai tehdä videon, niin ilman muuta voit aloittaa siitä. Mutta se kannattaa pitää sellaisena niin kuin jatkuvana prosessina, että sitä sitten kannattaa muokata ja kehittää jo. Sitten senkin jälkeen, kun se verkkosivu on julkaistu, niin palautteen perusteella sitten vähän miettiä, että voisiko tämän kuitenkin ilmaista ehkä jollain toisella tavalla, jolloin se olisi tehokkaampi. Sitten vaan pääset julkaisemaan sen sivuston, kun siellä on sisältö paikallaan. Ja julkaisun jälkeen kannattaa muistaa sitten se, että sitä pitää kehittää ja jatkaa sitä sisällön tuotantoa ja miettiä, että miten sitä kokonaispalvelua voidaan kehittää. Hyvä. Me ollaan nyt 1,5 tuntia tässä tarkasteltu tätä verkkosivuasiaa. Hyviä kysymyksiä tuli. Hienosti olette jaksaneet siellä olla linjoilla. Mä annan seuraavaksi taas Sepolle puheenvuoron, ellei ole kysymyksiä vielä tai kommentteja. Mä laitan täältä vähän taas kameraa päälle. Okei, kiitos vaan Anna. Ja nyt kysykäähän ihmeessä joko ihan näin mikrofonin ja kuvaruudun kautta tai chatin kautta. Ja tokihan niitä kysymyksiä sitten voi laitella myöhemminkin, että tässä on nyt sitten, sitten sinne pokoon yhteystiedot teille, että jos tulee vielä kysymyksiä ja mietittävää toiveita näihin verkkosivuasioihin liittyen. Joo, eli Erlend, ole hyvä, sulla varmaan on siellä kysyttävää. Joo, sellainen asia, olen joskus 20 vuotta sitten käynyt Frontpage-koulutuksen ja tehnyt sitten sillä kotisivuja. Onko mitään vinkkejä kellään, että millä lailla ne kotisivut nyt, mitkä on jo valmis tehty, että millä ne saisi siirrettyä johonkin nykyaikaisempaan muotoon,
mä epäilen, että Frontpage-ohjelma kohtaa lopettaa toimimisen näissä uusissa Windowsissa, että ei välttämättä onnistu enää käyttää sitä ohjelmaa. Vielä nyt toimii Windows 10, ihme kyllä. Mutta millä voisi, niin kun on olemassa webhotelli ja jo julkaistut sivut, millä niitä voisi päivittää sitten nyt jollakin muulla ohjelmalla sitten ylläpidettäväksi? Joo. No niin, kiitos. Toki muillakin voi olla. Mä tiedän, että teillä on kyllä paljon osaamista siellä linjoilla, mutta mä voin nyt ekana vastata. Totta, näitä on paljonkin tämmöisiä frontpagein tapaisia ohjelmia, joilla sä et käytä valmista alustaa, vaan sä luot ne verkkosivut ihan itse sinne webhotelliin tai sinne palvelimelle. Tässä mä en tiedä sitä, että onko jokin palikka, ohjelma, sovellus, jonka avulla ne voidaan sitten näppärästi pyöräyttää sieltä frontpageista jollekin alustalle, esimerkiksi WordPressiin tai johonkin muuhun. Mutta mä pahoin pelkään, että ehkä se täytyy sitten tehdä käsin. Eli se sisältö täytyy sieltä kopioida talteen ja sitten aloittaa uudestaan sillä valitulla alustalla, esimerkiksi WordPress tai joku muu, jolloin sinne sitten tavallaan rakennetaan niin kuin uudelleen ne sivut ihan vaan niin kuin alusta. Mutta toki silloinhan sitä materiaalia, sitä sisältöä on jo olemassa, että se ei ole ihan niin kuin alusta aloittamista. Mutta sitä kannattaa varmasti kysäistä myös sieltä hosting-palvelun tarjoajalta, että mites mun pitäisi nyt toimia, että ennen kuin tämä ohjelma Frontpage lopettaa tukensa ja sitä ei enää pysty käyttämään, niin miten mun pitäisi nyt toimia, mitä he suosittelevat siellä. Kiitos. Kiitos. Toki jos muilla on ehkä samanlaisia kokemuksia, niin kuullaan mielellään tässä vaiheessa. Mutta mä itse tein aikanaan myös ihan tietokoneella olevalla ohjelmalla nettisivut koodasin siis ihan itse nettiin ja siinä vaiheessa, kun mä sitten vaihdoin tällaiseen alusta Weebly-alustaan, verkkosivun alustaan, niin siinä vaiheessa mä kyllä sitten niin kuin jouduin, vaan en mä pystynyt sitä niin kuin kääntämään sieltä sitä aineistoa suoraan sinne, vaan että sitten se täytyy rakentaa uudelleen.